kännykästä akku loppu, niin nyt kuvataan ensimmäistä kertaa video tällä iPadilla, joka jo muutaman kuukauden ollut käynyt tässä tuona. Tämä ihanuus, mikä tattukka? Tämä ihanuus kotiutuu viime perjantaina. Värit ei nyt näe minun mielestä oikein, vaan onko mua kirkkausasetukset pielessä, mutta tää on ihanan vihreä. Ihanan tuntunen. Vähän en tykkää näistä, mikä on tuntu tää, mutta tää on ihana tää paperimurulta tämä haponitsitekko. Mulla on kans tuo sisässä ja täällä on tonroja välissä. Nyt tästä on pakko tehdä pingautus. Täällä on näitä kuukausia. Sitten on vielä tällaiset näkymät kuukausista. Sitten kun on nämä, vuonna 2020 puolella ihan. Sitten on aukeama. Sitten alkaakin tammikuusta. Joka päivä on oma päivä. Sitten mennään tänne loppuun, niin täällä oli muutama sivu kirjoituspaperia, sitten ei osoitetietoja. Mitenköhän nyt onnistun yhdelläkään? No, kuvaamaan. Tässä ei näy pauseekaan ole. Mä nyt yritän, mä haluan tehdä ihan tämmösen konstoimattoman unboxin. Minä lasken hetkeksi tän kädestä. Ja avaan tuotteet nopeasti esiin. Pieni hetki. Siinä on se auki ja aukasen ton viikkokaupan paketti ja tuon Lalakoon kirja. Joo, siinä. Jatketaan. No niin, tässä on ensimmäinen on viikkokaupan paketti. Tää tuli. Varmaan tuleeko hyvä tää. Näin liittyy tänne tuotteeseen. Elikkä. Miten kaukaa mun pitää? Mä en osaa iPadilla kuvata, tää on niin kaukana, että tää kuvaa. Tämä oli minkä takia rupesin tilausta tekemään. Santoron ihana kanaali. Aivan ihana. Noin. Sitten on klassikko viikkokaupan kortti. Ihan normaali postikortti. Sitten on viikkokaupalta tuo kortti. Sitten on Leukturmin. Tää ei oo tää perus Leukturmi, vaan tää on tää 180 grammanen paperi. Ja sketchbookki. Tällainen. Sitten on mitäs muuta kuin yksi, kaksi. Kolme pakettia vassia.
Ai eikäs. Kai se menee viimeinen kerta kun kuvaan. Aika niin. On todella hankala. Toinen viikkokaupan otti. Sitten nämä ihanat. Mikäs tämä firma nyt olikaan? Gemma Conradin tanglat. Safecare Reward Stickers. Sitten tämä. Ja tämä. Ja sitten tämä. Aivan. Valo. Gemma Conradin. Paperi onpa ihana nähdä, että on Euroopassa tehty. Noin. Niin siinä oli viikkokauppa. No, meinas levitä. Sitten tässä on Lala and Po. Tuli nää panda-daikutit. Eikä kuvat suomeksi. Sitten tuli nää laamat daikutit. Ja sitten nää toisenlaiset pandat. Sitten mun ihka ekaat mitkään rusetti Satisfy-jutut testiin. Sitten Happy Fucking Day, nää kirailevat karhut. Kohdentaako? Ne on aivan ihanat. Hänhän suklaata sieltä possut, mä rakastan. Ja nämä possut. Sitten piti ottaa niitä kirailuarkkeja. En vitsi. Ja pandoja, tangroina. Ja pingviinit. Ja sitten tämmönen kitti. Dark Secrets. Tämmöset tilaukset.